Kivennostossa on hyvä kääntää vyösolki taakse, ettei se kiven nostovaiheessa ota sitten tuo kivi siihen solkien kiinni. Sitten laitetaan aavistuksen verran pihkaa käsiin, mutta ei kuitenkaan liikaa. Taputellaan se pihka näihin käsiin tällä tavalla. Sen jälkeen on hyvin tärkeää tässä kivennostossa se, että seistään suurin piirtein kiven päällä. Otetaan se ote kivestä suoraan ylöspäin, ei yritetä kammertaa käsiä alle, vaan otetaan se ote suoraan tästä, työnnetään kädet tonne alle, pidetään ranne lukossa. Ja sen jälkeen yhdellä liikkeellä tässä vaiheessa pieni hypäytys ja nostetaan se tänne ylös. Ei yritetä ensin kammertaa sitä polville, koska se hidastaa hyvin paljon. Ja silloin on vaikea omaa kroppaa vasten vetää sitä kiveä, koska se lyö ilmat tuolta keuhkoista pois. Eli mä nyt näytän, miten se pitäisi tapahtua. Ranteet lukkoon, kädet syvälle. Sitten nostetaan takareisillä ja selällä ja tosi terävästi. Näin tänne se kivi. Siinä oli justiin tää yksi liike ainoastaan, se oli jo riittävän korkealla. Silloin kun meillä on normaali korkeus, mihin nostetaan. Tässä se on tietenkin eri asia, mutta tässäkin kun se on jo tuolla ylhäällä, niin kiveä on hyvä rullata sitten olkapäätä kohti ja laittaa se aloille. Paikoillenne valmiin. Pyöreät kivet tällä tyylillä reenattuna niin vastaa hyvin paljon sitä, mitä MM-kilpailuissa on ja sitten näissä GP-kisoissa, mitä on ympäri Eurooppaa. Että siellä se on mennyt siihen suuntaan, että teline, mihin ne nostetaan, on huomattavasti korkeampi, mitä esimerkiksi Suomessa on ollut. Ja mä käytän tässä myös painavempia kiviä, mitä on niiden näissä MM-kisoissa ja GP-kisoissa, koska se taas on huomattavasti helpompi lähteä siellä sitten siihen suoritukseen.
ja myös teline on hieman korkeampi, noin 5 senttiä korkeampi, mitä se on MM-kisoissa, niin se 4-5 senttiä, mikä yleensä mulla tuottaa sen ongelman sitten, ja on tuottanut MM-kisoissa ja GP:issä, niin ei ole sitten tämän jälkeen enää ongelma, koska mä täällä on tottunut siihen, että se on himpun verran korkeampi.